Leva on diktaattori. Kyllä mulla on dikki, joo. Tää oli ihan säkki editti, oliko ihan säkki editti? 2024! Ensi vuonna valitaan uusi presidentti vaan! What? What the fuck? Ai. Ketä te äänestätte, chatti? Ketä te äänestätte? Ketä te äänestätte? Onks teillä niinku ketään presidenttiehdokasta? Ketä te ajattelitte äänestää? Mä en tiedä, musta tuntuu, että Pekka poutaa itse. Eiks Pekka Pouta oo joskus ollut ainakin presidentti? Miten mä sanoisin? Jos mä hokkaan Basun chatti, niin jos siihen on hyvä syy, niin eihän poliisit siihen mitään niinku ota kantaa. Jo, kuvitellaan. Mä menen House of Visuun, mä hakkaan Basun. Basu soittaa poliiseille. Ne poliisit kysyy, minkä takia sut hakattiin. Ja sitten se sanoo, että mä koitin viedä Iidan levalta. Niin poliisit vaan sellainen, niin eiköhän toi ollut ihan ansaittu. Eihän siitä tuu mitään. Jos sulla on syy. Toi on vähän sama periaate kuin Amerikassa, tiedättekö? Jo Amerikassahan sä saat, jos sulla on ase, tai joku kävelee sun pihaan, jonka sä omistat, niin sä voit vaan ampua se. Tasavallan presidentin tulo on syntyperäinen Suomen kansalainen. Mitä tarkoittaa syntyperäinen? Mitä tarkoittaa... Onks mä syntyperäinen, jos mä oon syntynyt Suomessa? Tarkoittaako se sitä vaan? Okei. No sit mä voin olla presidentti. Ei hätää. 6 vuotta! 6 vuotta? Miksi? Mä luulin, että sä saat olla niin kauan, kun sä kuolet. Sauli kuolee seuraavan parin vuoden sisällä. Presidentti ehdä... Miksi Putin saa olla presidentti niin kauan, kun se kuolee? What? Miten toi toimii? Miksi Putin saa olla niin kauan, kun se haluu? No ei mennyt mihinkään kusiseen Alepaan mennä. Eikö Alepaan niinku... Eikö kaikki vanhat sivat muuttunut Alepoiksi? Siis mitä ihme torni tossa oikein jo? Häh? Tuo radiomasto. Kuuntelee radioa. Mikä toi on? Mä oon nähnyt jossain leffassa niinku, että jotain tommosia torneja. Ei kun toi on vittu, mä tiedän, mä TikTokissa tuli. 5G. Tiedätkö sä, nois on 5G päällä, joo. Ne on yhdistänyt, ne ohjaa, valtio ohjaa noit lintuja, just noita. Nois on valvontakamera sisällä. Okay. Siis mä katsoin just TikTokissa, oliko se Slimmilli, joka sanoi siitä, että kaikki linnut on valvontakamerat valtiolle. Siis toi on niin loogista. Toi legit on aika loogista. Ottakaa juoksukisa, ei nyt... Ja tää on joku... Tää? Kattokaa, mitä toi tarkoittaa? Kattokaa, tuolla on pyörän kuva, eli toi on pyörähalli, mut sit tossa on myös lapsen kuva. Jätäks sä sun muksunkin tonne vaan? Onks tää joku lastentaro? Siis kyllä Vantaalla on justiin se tolleen, että saa pistää jotain muksuja sille hoitoon. Siis sehän vanhana päiväkodin pitää, että kyllä niinku pitäis tietää, että täällä on vaan niinku Vantaalla... Mä oon pikkukakkosen juontaja. ...kentälle, pitäis meidän kävellä. Pitää. Kyllä, vai chatti, onks kenelläkään teistä chatti autoa? Tai mopo. Mopo vois kanssa kyllä toimii. Tuutte pari äijää, tulee heittää meidät kaks päällä. Siis mikä sen nimi on, kun siinä on niinku, tiedätkö sä niitä, kun on joku... Ja tollain. Niin. Siis koska chatti, kyllä mun, siis chatti, koska niinku, kyllä justiinsa tälleen me voidaan mennä vielä silleen niinku tohon kentälle. Mm. Eihän tää niinku oo silleen, chatti, jos meillä, siis kyllä jollain on varmaan mopo justiinsa. Eiks Suomessa vaan menee. Tarvi olla ajajalla kypärä kumminkin? Tää, tarviiko muka silläkään olla, jos menee varovasti? Ajajalla pitää olla kypärä sen takia, että jos lentää tyyli joku lokki naamaan, niin... Aa, okei, okay, toi itse asiassa ihan loogin. Passit? Onks sulla voimassa olevaa passia? Ei sen tarvi olla voimassa. Okei.
Ja mä tiedän, että se Ruotsi... riittää, kunhan sulla on joskus ollut passi. Ei se... Miten paperi menee vanhaks, haloo? Ei se toimi niinku ruokaa. Se on, no joo, kunhan niinku se just kastustaa silleen. Koska kyllä sä sitä paitsi oot niinku sama henkilö, et sä niin, muuttanut, että niin kuka sä oot. Niin kauan, kun sä et vaihda sun... Jos sä just vaihat sun nimen vaikka, sanotaan, että sä haluat vaihtaa sun nimen Georgiasta vaikka Santeriin. Sä menet vaihtamaan sen nimitoimistolle, niin sit sä tarvit uuden passi. Mutta et sä ennen sitä tarvii. No ei tietenkään tarvii. Te legit trollaat. Mä varmaan tiedän vähän paremmin. Te ootte niin nörtteitä, että ikinä voitte kiinni. Meillä ei edes oo passeja. Mietin nyt, jos mä olisin huutanut jotain, että mä tapaan sut, ja sitten niinku Tarja Halonen rullaa ohi siitä. Siis onks Tarja Halonen vielä hengessä? Eikö on? Se tain oli se ainakin joskus. Jos se on hengissä, niin miksei ei ole presidentti enää? No sen takia, koska Suomi on mikään Putin, että se saa vaan olla spavnannut niin koko elämänsä. Suomi, koska... Niin siis Suomessa Sauli on ollut joku 12 vuotta presidenttiä. Sehän vaihtuu vasta sitten, kun se kuolee. Meneekö se niin? Menee. Miksi ne rupeis hyvää presidenttiä kesken sen kesken kaiken vaihtamaan? No mops 2 euroa, muistakaa okay. Vaihtaa Okei, okay, Levalla saattaa olla niinku pointti tossa. Koska et siinä olisi mitään järkeä. Kyllähän niinku se Kim Jong-un, niin sekin on ollut just tää tyli koko elämänsä. Ei, ja niillä on ihan hyvä sydämi. Mutta King Kong, se ei oo presidentti, vaan se on kuningas. No... Se on sama asia. No joo, mutta... Vai onko presidentti, että se niinku on se naisellinen no, ja sitten kuningas on se, mikä on miehille? Kuningaalla on niinku... Kuningas kai saa niinku enemmän rahaa. Tai mun mielestä menee niin, kun sä oot Suomen presidentti, niin sulle maksetaan palkkaa. Mutta silloin kun sä oot kuningas, niin sit sä niinku omistat kaiken. Tiedätkö? Mä olisin kyllä mieluummin kuningas. Niin sä saat sen palatsi ja kaikki kruunut ja kaikki setin. Kun sus tulee presidentti, niin sä saat vaan niinku lämmitä kättä ja isoa palkkaa. Se on niinku siitä vähän erilainen. Mut sä saat kuitenkin just sitä sun palkkaa niinku sitä insider-treinaa ja silleen niinku että... Mut eks presidentti saa valkoisen talon itselleen, et se voi asua siellä? Saa.